No niin. Katsotaanpa minkälaista suurta urakointia tästä tulee. Eli mulla olisi tuohon tommonen pari kottikärryä multaa ja mulla olisi tää mun väkivahva pullinkiyksikkö. Tässä olisi idean tynkänä, että otetaan multa tuosta ja vähän hakee tuo kahdella kädellä ohettavaa hiekkalaatikkokaipuri ja lyö ne lentokoneen vellessaan. Mullahan olisi tuo Ryskyn maansiirtokärry, mutta se se. Mitä mä sitä menisin sanoa? Se on polttopuita täynnä, niin. Joo. Niin, piti ottaa tää perinnekalusto käyttöön. Siitä lentokoneen välissä, kun siinä on lentokoneen renkaat. Otin siitä no ylälaidat ja takalaidan pois. Ja on tällä ennenkin maata ajettu, sillä tää Pohojassa on muutama lommonpoikainen ja laijoissa on pientä. Mutta on kuule, nää lajat, kun nämä lyö säppihin, niin ei kuule heilu eikä tutise tai kolise. Muotohansa pingatettu. Joo. Ei muuten Pelaruksen pohjakuljettimen kiristyspultti tekee erittäin huono tukijalan pulttiin. Tuo neliöllä kannalla oleva. On kuule niin pehmeää rautaa, että se joka kerta kun kääntää ylös ja alas se menee uudestaan U-kirjaimella ja sitä aina pitää tuohon ruostunut jumi. Laittaa vetovarren kuulahan kiinni, vääntää se uudestaan suoraksi. Joo, muutama lehti ja tikkuna on vaan lisää sideainetta. Mutta joo, tuossa tosiaan multaa löytyy. Siinä on tuo navetan teoaikaiset ja muiden rakennuksien teon aikaiset. Ja on kuule uljas yhdistelmä tuo. Se on hyvää näin, kun onhan meillä noita traktoreita, mutta justiin tämmöiseen ns. Joutaviin hommiin, niin se on hyvä tuo käyttää noita pikkukoneihia ja retrokärryjä jne. Että sitä kun yhtäkkiä tuleekin tarveita, pitää laittaa johonkin joku nykytraktori tai kärry ottaa johonkin järkevähän hommahan, niin sitä ei ole sitten pyhitetty ja vetty jumiin tuonne johonkin tyhmää hommahan jne. Mäpäs otan tuo massikan tuosta ja lyö kärryhyn kuorma ja jos seijälistä sitten, jos vaan kerkiää, niin tuo uusi projekti alku käydä näyttää. Eli se ei nyt sille ole mikään maailman mielenkiintoisin, se on vaan tommonen tarhapohja homma juttusysteemi. Onko se ollut joku paikallinen vesikuuru, mutta se on vissiin isukki pessyt tätä vähän. Hei muuten, jos kukaan siellä olisi kuule CF500 plussa maidonjuottoautomaatti, ohjakirjat ja kaikki halvalla lähtee. Jos vaan kukaan olisi kiinnostunut, ettei tarvitsisi
toimivaa konetta hävitykseen heittää. Se on sitten, kun tuonkin pistää johonkin niin sanotusti talteen muutamaksi vuodeksi, niin no, niin sepä ei toimi sitten enää, kun 5 vuotta pitää jossain kylmävarastossa, kun veet jäätyy pumppuihin ja kumiosat hapristuu ja halkiaa ja elektroniikat oksidisoituu. Joo, mä tosiaan... Mitähän tässä olisi niinku, missä tuo punainen halli siinä päin se projektialue, niin mä aluksi ajattelin, että mä täällä Kauhalla. Siihen pitää semmonen, oisko 15 settiä maata laittaa, että saa suorahan ja vähän ympäristöä korkeammalle alueen, niin. Mä en ihan täällä Kauhallaan vielä, mutta kun tää on tämmöstä heilumista ja tääkin vaikka vielä toiseksi se on yleiskauha, niin tuokin kun nappas kukkuralle maata, niin se hirvitti kahtaa kuinka paljon se joustaa tuo kuormaa ja sivulta sivulle. Sivulta sivulle. Kokeillaanpas miten tämä nyt yhdellä kädellä onnistuisi. Katsotaanpa sitä. Ei oo mitään työkaluja ilmestyy kauhaa. Viimeksi siellä oli lapio. Noin, sitten... Mites tää nyt oli? Oliko se, että tuo puoli ei toiminut, mutta... Tuosta kun painaa... ylöspäin, niin se vaihtaa suuntaa. Ei tarvitse tuota suunnanvaihtajaa. Se on tämmöiselle yksikätiselle. Vannabe-invalidille. Ops. No joo, tässä etuakseli jousto vielä pois, niin... Hyvä kuule. Kukkurakuorma tavaraa, niin siinä kuule. Otetaan natikasta luukku pois. Mä kahtelin, oli joku turboahi kaupaa. Mä enää muista mikä se oli, joku Holseti muuttuva kammioinen hukkaportillinen turbo. Kuulemma ajoneuvokäytössä pitäisi jonkun 300 kaakkia sillä saada jostain. Varmaan joku vapaari dieseli, jossa on jo tai muutenkin on 200 hepposesta dieselistä saa 300, en tiedä. No vähän nuo autojen hepaat semmosia tuulesta temmattuja, missä on mitään järkiä, niin. Tuo tekoäly on vähän semmonen semikirosana, mutta mä sitä haastoin, että miten tämmöiseen 3,9 litraseen dieseli, joka ottaa semmoisen, se ottaa 1800 rpm se ihannekierrosalueen. Että lähtis ahtahan ja jostakin 1500 ajasta. Kuulemma olisi ollut oikein hyvää turboa. No, mä oon ajatellut, että sen, että sitten jos ja kun, eli siinähän ei ole mitään järkiä pistää natikkahan tai taavettiin turpua, että kun meillä on näitä kalustoa, missä niin, että kun tuntuu, että rupeaa mustaa haituvaa ilmestyy putkeen päästä, niin nappaa rivistä vähän isomman koneen. Semmoista höpöuko talaviterapiaa hommaa, kun ei ole parempaakaan tekemistä, niin lyvät turpoa vanhaan traktoriin. On se semmoista kivaa hommaa. Ja siinä voi ihtiä taputella olokapäälle, että se on ehkä pieni järjentynkäkin. Mutta joo. Niin. Mä kuitenkin itselleen laittanut semmosen tavoitteen, että jos ja kun joku käytetty turbo ostetahan, niin silloin laitetaan myös välijäähytiin. Ihan vaan sen takia, että
Niin sitten kun se Kiinan kopioturbo jysähtää, niin se toimii pikku filtterinä siinä, että ei mene sitten loppukin moottori. Mutta natikka, niin se pitää muutenkin niin siinä käyttää mäntiä irti. Mä luulen, että siellä on tämä nyt mulla väsähtää lihakset kädessä. Muutenkin niin siinä on tämä, sanoppa nyt, se huohottaa niin raakasti. Mä oon melko varma, että siitä on tuo männänrengas tai useampi poikki. Se on käytännössä, että tuo niin kauan toimii hyvin, mutta sitten kun pitää enemmän, niin kuin pitempiaikaista rasitetta, esim. No vaikka silloin kun mä sitä sinappipotilaa vejin, niin sieltä tuli sitten huohotin putkesta öljyä, ei nyt mitenkään aivan hirviästi, mutta 10 hehtaaria kun äästi, niin sieltä oli se litraa sai laittaa lisää öljyä, että on se kuitenkin ei oo terveen koneen öljyn käyttömäärää. Se tosiaan tulee huohotinputkesta ulos. Ja se nyt huohottaa muutenkin ja oikein semmoista vinkiä hajusta. Vinkiä hajusta se katkuja, kun se nousee koppiin ja näin. Ja justiinsa kun tuon Bossin VA-pumpullinen, niin se on niin huono kylmällä lähtee käyntiin, että se on hyvin todennäköistä, että se olisi pilottia laitettu ja sillä se männänrengas vetty poikki. Tuo navetta on ollut 15 vuotta, niin on noin pitkät puut jo kasvanut tuonne läjään päälle. Joo, jos tämän kauhan tuohon vielä laittaisi, kyllähän siinä rupeaa ihan hyvä testeri. Mä on nyt kuitenkin sen verran lyhyt tää väli, että ei ole nyt järkiä tiellekään ripotella tai se ei isommin koneihin ja särkiä, mutta ei sä et vajaillakaan saa ajaa. Tässä on Valtra Parkkiin tämä. Ai että. Käsi huutaa hoosi Anna. Vielä ainakin näkyy, että ilman renkaissa pysynyt. Mä viime syksynä pistinkö mä 3 vai 4 kiloa noihin ilmaan. Ei nää tosiaan oo. Saa lyödä kuule natikasta pikavaihteen rusakon puolelle. Ei haittaa yhtään, 16 kankahiset. Se on tehty siellä mihin aurinko paistaa. Flight Leader. Good year. Joo, hyvä vuosimalli. Muistaakseni mä jostain näistä numerosarjoista katselin että nuo ois jopa joku Boeingin vanhemmaa, jonkun 50-luvun lentokoneen renkaat. No ois kyllä hyviä, jos noita sais jostain vielä ostaa lisääkin. Tämä on just jotain rakennusjätettä vie kierrätykseen, niin siellä kun peruuttelee sinne
naulaseen läjäähän, niin ne jää vaan naulat pystöhön. Ei mene läpi. Mutta joo, sanokaapa joku, mistähän tuo öljy tulee, valuu kytkinponinta pitkin. Tietäis miten henkisesti varautuis ennen kuin sitä rupiaa enempää purkamaan. Noustaapas tällä hitaalla puolella tuohon suoralle. Oi, sehän tulee perässä niinku ei mitään. Kummapahan se olisikin, että jos ei 80-luvun kärry 80-luvun traktoriin olisi sopivan kokoinen. Niin. Näin tulee kuule paljon mukavemmin perässä mitä massikauhassa uskaa. Kuin esi-isät konsanaan. Elikkäs mulla on tuossa tommosia betonitoloppia. Tuossa on yksi kanssa, eli no betonipaaluja navetanrakennusajasta ja tuohon olisi tuo myllätyn kokoinen alue kääntää ja nostaa. Tai se on aika paljon laskua näin, se ei oikein kuvassa näin, mutta se tuo kivijalan reunasta kun otti mitaan sen verran, kun tommoseen betonipossuun laittaa niin, että se reuna tulee ton kivijalan tasolle, niin tuolla oli aika paljon pitää nostaa tuota reunaa. Ja no tuohan ei paljolta näytä. Sitten kun siihen laittoi kauhallisen maata ja ei tapahtunut mitään ja mä pistin 3 vai 4 kauhaa kävi hakeen ja se ei vieläkään muuttunut mihinkään. Sitten mä ajattelin, että laittaa tämä kärry vaan, niin rupiaa tapahtumaan. Tämä on ihan peltomaata, sun tuossa takanakin on vähän monttua, niin voi vaikka siihenkin sitä laittaa. Jos tulee liikaa. Tulen kyllä, että tämä katuaa vielä tää ensimmäinen kuorma tuonne, että ei huomaakaan. Saapas nähdä, että vieläkö Velsan kippi jaksaa. Niin, eli siihen tulee noista paaluista niin kuin kivijalaka. Tai oikeastaan aivan ensiksi siellä laitetaan parsimatto pohjaksi. Paaluista kivijalaka ja paaluista kivijalaka ja siihen sitten semmonen koirien häkkitarha hommeli. Nyt katsotaan
Oho. Vähän on pänninkiä Vinon suuntaan, mutta vielä vähän peru. Oho. Oho, sehän jää jumi. Tää tulee toke. Ei se ei liiku enää mihinkään, se on. Pitää kipata siihen. Nyt. Tässä välissä muuten vois katsoa, että mikä tässä on työtapaturma prosentin mahdollisuutta. Esim. Taavetilla, jos olisi ennen vetokoukun rakenteellisia muutoksia, niin kylläpä tämä näyttää, että vaikka kärry on ilmassa, ei se silti painaa koukkua, mutta vähän pitää kyllä sillä ajatuksella olla, että ei oikein kytkinpommilla lähe. On se tuo rako tuossa semmonen, että tiedä, pitäisikö tähänkin hitsata joku pikku haittaväkäset. Joo, tähän tuli oikeinkin näppärä. Joo, eli se olisi suunnitelma, että se niinku tuosta reunassa kun noin metrin verta ja siitä olisiko vajaa 3 metriä, että tämä nostettu, tasattu alue tulee vielä kuin metri seinästä yli. Oi kun kellunta-asento mihin lukittuu, niin tää on porvaria. Ja, en tiedä pitääköhän sitä niin tasoitella välissä vai hakiako suoraan vaan se toinen kuorma. Se on kyllä sitten kun se traktorilla polkeekin, niin se painuu heti puolet enemmän alaspäin. Kunhan se olisi laskenut. Joo. Eipä siinä, mä tässä jatkaa operaatiota, niin valailla.